Pupuhdassa sijaitseva Jyväskylän keilahalli on palvellut tällä samalla paikalla jo vuodesta 1999 asti. Täällä keilailijan käytössä on muun muassa 10 rataa ja pro-shoppi, mistä sitten voi ostaa keilailuun liittyviä varusteita. Tänään Intona liikkeelle -sarjassa lähdetäänkin tutustumaan Jyväskylän keilahalliin. Tervetuloa mukaan. Jyväskylän keilahallista, Toni Järvitalo, mitä kaikkea teiltä täältä Pupuhuhdasta löytyy? No, meiltä löytyy kaiken kaikkiaan aika paljon. Perus tietysti on tämä keilailu sekä harrastajille että kilpailijoille. Ja sitten löytyy vuokrattavaa kabinettia ja saunaa ja tietenkin meidän pro-shoppi, missä on keilailutarvikkeita myytävänä. Niin tällä hetkellä ollaan tosiaan täällä teidän kabinetissa, mikä tarjoaa kyllä oivat puitteet vaikka tykypäivän viettoa. No joo, tänne tämä on ihan oiva paikka sinänsä, että joku 18-20 ihmistä mahtuu tänne, jossa voi sitten tykypäivää viettää ja tilata vaikka sämpylät, ruokaa, voi käydä keilaamassa välillä. Jos haluaa jatkaa, niin tietysti sitten löytyy vielä vuokrattava sauna tuosta ja voi sitten vaikka tehdä koko päivän jutunkin asiasta. Minkälaisia keilailijoita teillä käy täällä sitten harrastamassa? No, harrastajia käy sitten ihan laidasta laitaa, että ikähaarukkaa varmaan 3-80 tällä hetkellä, mikä on aika iso. Ja sitten käy normaali harrastaja, ketkä käy silloin tällöin, sitten käy aktiivikilpailijoita joka viikko kilpailemassa, käyvät harjoittelemassa. Sitten käy viihdekeilaajia viikonloppuna ehkä niissä hohtokeilailuilloilla perjantaina ja lauantaina. Sitten käy vähän toisenlaisiakin ryhmittymiä, on sitten, meillä käy sokeita keilaamassa ja sitten muuten liikuntarajoitteisiakin on sitten tehty omia helpottavia laitteita täällä näin. Sanoit, että teillä on myös jonkin verran kilpailutoimintaa. No joo, kilpailutoiminta pyörii aika aktiivisesti tuolta syksystä toukokuun loppuun asti, että meillä pyörii jatkuvasti erikoiskilpailuja ja Jyväskylän keilaliiton alaisia kilpailuja sitten täällä. Joka viikko satakunta kilpailija suurin piirtein käy tässä meillä heittämässä ja sitten käy ihan erikoiskilpailuja, mitä on, niin Suomen ihan maajoukkue, että se on keilaajikin tänne silloin tällöin näkyy, että meillä on ihan huippukeilailuakin näkyy sitten ainakin finaaleissa. No, kuinka sitten vaikka ihan aloitteleva keilaaja pääsee keilaamaan täällä? No, aloitteleva keilaaja pääsee ihan soittamalla meille ja varaamaan radan ja sitten ratahintaan sisältyy tietysti meille keilailuvälineet, että keilailupallot ja kengät löytyy talon puolesta, että niitä pääsee käyttämään ja kokeilemaan sitten, miltä keilailu tuntuu. Ja sitten jos kiinnostaa enemmän, niin sitten sen jälkeen voi harkita omien välineidenkin ostamista. Teille järjestettiin täällä vissiin jonkin verran myös kursseja. No joo, keilailukursseja on järjestetty vuoden aikana muutamia sitten erilaisiakin. Että on ihan keilailualkeiskurssi, joka on tarkoitettu sitten ihan pääsee tutustumaan lajiin ja vähän tekniikkaan kerrotaan, minkälainen tämä keilailu voisi harrastuksena olla. Sitten meillä järjestetään tämmöisiä jatkokursseja, missä keskitytään hiukan sitten enemmän tekniikkaan, ne ketkä on sitten jo vähän aikaa ehkä harrastanut. Ja sitten käy aina silloin tällä järjestetään tämmöinen tekniikkakurssi tämmöisille kilpailijoille, ketkä sitten on pitemmän aikaa keilannut, voidaan vähän hioa tekniikkaa. Ja no, minkälaisia tapahtumia täällä on mahdollista järjestää? No, tapahtumia erilaisia tietysti on yritykselle yritysiltoja. Sitten meillä ihan yksityisille ihmisillä on polttareita, niitä on järjestetty, on kabinettia, saunaa. Sitten meillä on lasten synttäreitä järjestetään, on niille omat synttäripaketit, niihin sisältyy radat ja sen jälkeen täällä kabinetissa on omat syntymäpäivän juhlat niin sanotusti sitten, missä on tarjontaa lapsille limua ja jäätelöä ja kakkua ja muuta. Ja sitten sanoit, että teillä on perjantaisin ja lauantaisin hohtokeilailua täällä. Joo, meillä on 5-10 normaalisti hohtokeilailu aika ja milloin sitten valoja vähän sammutellaan ja laitetaan hyvää musiikkia ja saa sitten keilata ja nauttia enemmän rennommin tästä lajista. Nyt ollaan saavuttu tänne pro-shoppiin. Mitä kaikkea täältä löytyy? No, pääartikkeli on varmaan nämä keilapallot, mitkä näkyy tässä takana. Ja
sitten kaikki muu keilailutarvike, mitä keilailuun kuuluu, että löytyy keilailukenkiä löytyy ja löytyy keilakasseja ja sitten teippejä ja puhdistusaineita ja hiontapapereita ja sen sellaisia. Eli sitten kun tulee hinku omaan palloon, niin täältä voi sellaisen ostaa. Joo, ilman muuta sitten yhteyttä meihin ja katsellaan sitten yhdessä, että minkälaista palloa ja mitä välineitä voitaisiin myydä. Tästä löytyy niin kuin erityyppisiä, että löytyy muovipalloja, sitten löytyy vähän niin kuin sellaisia liukuvampia palloja niin sanotusti ja sitten on yhä kääntyvän voimakkaampia palloja ja aloittelijalle yleensä lähdetään liikkeelle muovipallolla ja sen jälkeen on rauhallisempia. Sitten kilpailijoille myydään sitten erityyppisiä palloja eri olosuhteille, mitä tuota radoilta sitten löytyy. Että no. Ne on sitten tarttuvampia ja liukuvampia ja pallon ominaisuuksien mukaan niitä löytyy aika paljon. No. Näissä palloissa ei vielä tainnut olla, ei löydy sormenreikiä? Ei löydy, ei. Mitenkäs ne sinne tulee? Se tapahtuu sitten sillä tavalla, että kun ollaan löydetty asiakkaalle oikea pallo omien tarpeiden mukaisesti, niin me mitataan sitten jokaiselta asiakkaalta se käden mitat, sormien koot ja peukalon mitat ja niiden mukaan me luodaan semmoinen pallokortti ja siitä sitten porataan asiakkaalle omien mittojen mukaan nämä pallot, että ne on sitten täysin sopivat omaan käteen. Eli tämä ProSoppi, me ollaan tämmöinen Eurostar ProSoppi ja me ollaan maahantuojalta, löytyy sitten tämmöinen niin kuin välivarasto myös meiltä, eli meiltä löytyy palloja asiakkaalle nopeallakin toimituksella. Suurin osa löytyy heti, sitten jotkut, jos ei paino ei satu löytymään, niin saadaan päivässä-kahdessa tänne meille porattavaksi. Ja tässä on sitten meillä yksi tarvike, on tämmöinen huippuluokan keilailukenkä, mikä on sitten, ei välttämättä ihan aloittelijalle vielä kannata ostaa, mutta että huiput käyttää näitä sitten jo. Ja mitä erikoista näissä on, niin näissä on tämmöiset vaihtopohjat olemassa, eli näihin pystytään päkiä ja kantapää molemmat vaihtamaan. Eli päkiällä tämä materiaali on eri ratapinnoissa, sitten liukuvuutta voidaan säätää tällä molemmillakin, itse asiassa kantapäällä ja päkiällä. Mm.